Lämpimästi tervetuloa jälleen kerran Pyrvisailun pariin. Tämänkertaisessa visailussa visat käydään kaksintaisteluna 30 sekunnin haasteena. Kilpailijoiden tehtävänä on lausua 30 sekunnin aikana mahdollisimman monta nimeä, asiaa, kyseisestä aiheesta, minkä annan. Toinen kilpailija voi väittää pystyvänsä parempaan tai todeta vastustajan valehtelijaksi. Lämpimästi tervetuloa mukaan. No niin, ja tällä kertaa meillä on sitten valmentajat Niko Raiskio ja Janne Ojanen 30 sekunnin haasteessa. Ja onko jätkät valmiina ainakin jotenkuten? Suurin piirtein. Katsotaan nyt miten menee. Elikkä ei ja suurin piirtein, se kuulostaa tosi hyvältä. Ja Niko, sä oot nuorempi, niin sä saat ensimmäiselle aihealueelle määrittää, kuinka monta nykyistä Suomi-sarjan joukkuetta sä luettelet 30 sekuntia. 12. Luetteleeko Janne enemmän vai? Ja minä vähemmän. 6. Ei. No, Niko pääsee sitten yrittämään 12 nykyistä Suomi-sarjan joukkuetta, ja onko meillä kellomies valmiina ja Niko on valmiina, niin kyllä. Aika lähtee nyt. Pyry, Espoo, Fopsi, JHT, T-kiekko, Hunters, Giants, S-kiekko, Titanit, HCIK, Laaseri, Muikki, Haukat, Riemu. No sieltä tuli jo melkein koko sarja ja ei tarvinnut varmaan edes 20 sekuntia, mutta ja siitä sitten ensimmäinen piste lähtee Nikolle ja niin, niin tuliko järjestyksessä vielä? Siitä saatiin eka piste Nikolle ja sitten seuraava aihealue lähteekin Jannelle, että montako saisit 30 sekuntiin, niin Suomi-sarjan päävalmentajia. 2. 3. Siis 2 menee. Ei, meneekö 4? Ei. Annakko Nikolle suoritusvastuun? Kyllä. Elikkä 3 Suomi-sarjan päävalmentajaa ja Raiskio suorittaa. Ootko valmiina? 3 Suomi-sarjan päävalmentaja, 30 sekuntia ja aika lähtee nyt. Hirsovits, Rantanen, Määttänen. No, siinä ei kauaa taas mennyt, että niin itsensä unohti kyllä, mutta joka tapauksessa sieltä ne 3 tuli. Ja sieltä sitten toinen piste ja Raiskio 2-0 johtoon ja Raiskiolla on mahdollisuus seuraavalla kierroksella päättää tää kisa ja pistää Janne laulukuoroon ja Lucky Loser-kisaa. Sitten Raiskio. Montako virvoitusjuomamerkkiä menee 30 sekuntia? 4. Vaikea sanoa. 3. Eikö meneekö enemmän kuin 4? Menee. Montako? 5. 6. Meneekö vielä? Ei mene. Elikkä sä annat suoritusvastuun Nikolle ja Nikolla ratkaiseva paikka, 30 sekuntia aikaa. 30 sekuntia, 6 virvoitusjuomaa. Aika lähtee nyt. Pepsi, Coca-Cola, Jaffa, Fanta, Mountain Dewi, Sveppes. Ja ne tuli sieltä aika liukkaasti ja näin siinä käy, että Raiskio selviää tällä kertaa ilman rangaistuksia ja Ojanen lähtee vielä karsiin sitten Lucky Loser-kisan kautta myöhemmässä vaiheessa. Ei mitään, onnittelut Raiskiolle voitosta ja kiitoksia kummallekin osallistumisesta. Kiitoksia.